Terve. Mitä? Suti katsoo, että vittu taas se kuvaa jotain. Aina se kuvaa jotain. Ihan aina. Olko aamu, päivä tai ilta tai yö. Aina se kuvaa jotain. Onpas täällä märkä, kun lintuja ainakin riittää. Että tänään on ollut varmaan niinku lintujen laulu osalta vilkkain päivä koko keväänä. Myöskin lämpimin päivä, että meidän terassilla 30 tietysti. Missä se nyt oli? No jossakin oli kuitenkin illan 21,3 ennätys. Että kuulemma ei ole 18 vuoteen ollut näin lämmintä vappua. En nyt osaa sanoa, että muistasin 18 vuoden päähän, että onko millainen vappu ollut, mutta yleensä silloin vappuna on aina ollut helvetin kylmä. Että nyt on ollut siinä mielessä niin kuin ihan tavattoman lämmintä. Ja seikö sait nyt jonkun hajun taas? Uutisia ei paljon viti kerratakaan muuta kuin, että nostetaan hintoja, leikataan pois ja jos sulla on vähän rahaa, niin kärsit eniten. Sehän se on niinku se lähtökohta kaikilla. Kaikki mitä ne tekee, niin ne varmaan katsoo niinku sen pohjalta, että mitä vähemmän ihmisillä on rahaa, niin, tai että millä varallisuusasteella olevat ihmiset käyttää jotakin palvelua. Okei, ne saa 600 kuukaudessa, leikataan, korotetaan maksuja. Etteivät varmasti käy enää missään. Ja kaikki laskut on sitten ulosotossa, jos joutuvat pakolla käymään jossakin vaikka terveydenhoitoa saamassa, niin ei ole varaa maksaa. Arpovat sitten, että saavatko ruokaa vai lääkkeitä. Ihan niinku, mä en tiedä, että täällä niinku, jotenkin tuntuu, että kohta on huutolaisia ihan oikeesti, että vanhusten hoitokin, että no hoitakaa itse. Vanhukset oikein hirveässä kunnossa olevat sitten, mitkä tarvitsisi erikoisosaamista ja suunnilleen niiden hoitaminen, niin ei kun hoitakaa itse. Mutta että en mä tiedä. Sitten on velkaa on kuulemma niin hirveästi joka puolella. Ja sitten toisaalla lukee, että bruttokansantuote on noussut yllättävän paljon. Niinku, mä en nyt ihan ymmärrä. Bruttokansantuote nousee, mutta silti ollaan velkaa silmät korvat täyteen. Ja ollaan jossain EU-tarkkailuluokalla suurin piirtein kuulemma jo jotakin tämmöistä. Ja kellään ei ole varaa ostaa mitään ja kukaan ei halua ostaa mitään. Ja semmonen. Niin, ja sitten polttoaineiden hinta nousee hulluna. Ja muissa maissa tietysti valtio tulee vastaan. Ja ne on pistänyt hintakattoja ja muita tällaisia, että ei nouse älyttömiin bensan tai yleensä bensan, polttoaineiden, dieselin hinta. Mitä tehdään Suomessa? No, kohta. Et vois löydä veikkauksia, että milloin ylittyy dieselissä 3 euroa litrahinta. Kyllä nää sen pystyy tekemään. Eikä mitään, että siihen nyt mitään, millä lailla mitään avustettaisiin. Kun eihän se nyt mihinkään vaikuta, jos maksaa polttoaineet perkeleesti. Mitä nyt kaikki sitten kallistuu sen myötä. Ja sitten tämä yksi sankari. Että on se kumma, kun maailmaa ajavat alaspäin nämä, mitkä on hyvinvointivaltioissa, niin aletaan sotimaan sitten. Saadaan jotain katastrofeja aikaa ja sitten polttoaineet nousee ja ruoka nousee ja lannoitteet on kuulemma, ne nousee hirveästi tässä ensi kaudella. Että silleen kun ajattelet, miten on mahdollista, että yksi USAn presidentti pystyy koko maapallon ihmisten elämän pistämään tavalla tai toisella sekaisin? Miten? Yksi ihminen. Eihän se nyt saatana, missä on niinku valtioiden itsenäisyys ja kaikki tämmöinen. Ai kun kaikki nojaa tietysti jenkkiin. Jenkki, pyhä jenkki. Missä sitten päästetään, tai ne äänesti, tai miten se nyt meneekään se jenkkien kummallinen
äänestyssysteemi. Niin. Sitten tommosen sekopään narsistin pistävät sinne niinku pampuksi, niin mikä aloittaa sitten vielä sotia ja muita, että saa niinku kaiken myllin malli. Että semmonen. Ja mikäs oli paras? Niin. Jossakinhan luki, että tämä herra olisi ehdolla Nobelin rauhanpalkinnon saajaksi. Mistä lähtien sodan tekijä on ansainnut Nobelin rauhanpalkinnon? Hän sanoi, että se rauhanpalkinto menettää kokonaan niin kuin uskottavuutensa, jos tälle herralle annetaan se rauhanpalkinto. Tokihan se hyppii seinille, jos ei se saa sitä, mutta sille nyt ei voi mitään. Ehkä se aloittaa taas uuden sodan sitten jossakin, vaikka Kuubassa. Mutta että jos ajattelee, ketä siellä nyt on, mitä on saanut Nobelin rauhanpalkinnon, mitä tulee mieleen. Äiti Teresa, Nelson Mandela, Barack Obama, Martti Ahtisaari. Tämä punatukkahan onkin yhtä hyvä neuvottelija kuin esimerkiksi Martti Ahtisaari. Aivan. Tai tekee yhtä hyvää ihmisille kuin vaikkapa äiti Teresa. Aivan. Että tämmöisellekö sitten antaisivat Nobelin rauhanpalkinnon. Mä sanoin sitten, että voi herranjestas sentään. Että maailma on mallissaan. Ainut hyvä on se, että kevät tulee täälläkin ja lämmintä on ja linnut laulaa hurjana ja mökkiläisiä on näkynyt ja Sutilla oli vähän ongelma. Vieras koira täällä huudeilla. Tämmöinen musta lapinkoira kulki meidän ohitse. Perkele mun mailla. Ne on mun mestoi, mitä sä teet siellä. Miksi sä kuljet meidän ohitse? Hitto vieköön. Kyllä mä jäljitin, missä se asuu sitten. Suti sanoi, että mä tiedän, missä sä asut. Että se oli, vähän kuulosti sekopäiseltä tuo Suti. Toisaalta se haukkui hurjana sille, toisaalta se oli sitten viu. Ja mä haluaisin tutustua suhun, että mikä sä oot. Kuka sä oot? Mistä sä tuut? Miksi sä liikut täällä mun mailla? Nää on mun maita, hitto vieköön. Koko tää kylä on mun maita. Kun mähän kierrän täällä aina ja tarkkailen ja tutkin. Niin. Se on. Nyt on sitten tyyntä. Päivällä taas, vaikka oli lämmintä kovasti, mutta tuulta. Että välillä oli, että jos sattui varjoon menemään ja tuli tuuli, niin hyi, kylmä. Vaikka sitten terassilla älyttömän kuuma. Ja sen takia sitten ollaan näin myöhään lenkilläkin, että on vähän vilposempaa. Ja taas mä muuten huomaamattani höpötellyt niin pitkään, että Facebook ei anna julkaista tätä. No ei siinä. Julkaisepa sitten jossakin, jos julkaisee. Me jatketaan tallustamista.